Tässä ollaan nyt päivän verran kuvattu videota Sakun hellässä huomassa. Saku on vähän niin kuin me soittajat, että me saa improvisoida tarpeen tulossa. To life, there's a wisdom that seems out of reach, like a figure of speech in a maze of white lights. So elusive, it's hard to recognize. It's like running with a knife. Saatiin mun osuus purkkiin ja kiva oli taas tehdä töitä Sakun kanssa. Erittäin jees. Ei voi valittaa, hieno homma.